Hetki pieni, laitetaan vielä tuolta litterointi pois päältä, koska se on vähän hassu, niin noin. Ja sitten jatkamme matkaa, eli kokoustallennus on päällä. Ja aloitamme tämmöisen asian äärellä olemisen kuin timanttinen yhteistyö järjestö, sote- ja HYTE-toimijoiden näkökulmasta, Lapin hyvinvointialueen näkökulmasta. Ja mulla on tässä nyt kaverina Marika, ja me on tätä yhdessä työskentelyä viety eteenpäin vahvasti yhdessä työskennellen. Ja nyt on erityisen tärkeää, että Marika on tässä hetkessä mulla kaverina kertomassa tästä yhteistyöskentelyprosessista ja asioista, mitä tässä matkan varrella kuulette. Mä oon Rahikka Läheliä ja osallisuuskoordinaattori sote-rakenneuudistus Lapissa -hankkeessa toiminut, ja järjestöyhteistyön koordinaatio on kuulunut yhtenä osa-alueena minun tehtäviin. Ja se, miksi on tärkeää, että oot, Marika, ihanasti lupautunut tulemaan mulle kaveriksi, niin sen ehkä kerrotkin kohta, mutta ajattelen, että tärkeää se on myös sen vuoksi, että mun juuret ja tausta on vahvasti tuolla terveydenhuollossa ja kuntoutuksessa, ja se onkin hyvä ehkä tietää, että se kuuluu mun puheessa ja näkökulmissa varmastikin. Ja sitten Marika, ole hyvä, esittäytypäs, kuka sä oot? Joo, tervehys vaan kaikille osallistujille. Mä oon Marika Ahola ja mä toimin kehittäjätyöntekijänä tuolla Pohjois-Suomen sosiaali- ja osaamiskeskuksessa rakenteellisen sosiaalityön hankkeessa, jonka yhtenä tavoitteena on viedä monitoimijaista yhteistyötä eteenpäin, ja sitä kautta me ollaan tällä niin kuin vähän Helian työkaverina sen työn kautta, mutta sitten mä toisella myös työskentelen täällä Rovaniemen kansalaistalossa, Rovaniemen neuvokkaassa järjestöneuvojana, eli toimi sitten järjestökentällä edistäen monitoimijaista yhteistyötä. Ja meillä on semmoinen työnjako tänään Marikan kanssa sovittuna, että kun me jo tiedetään etukäteen, että meillä on ihan tämmöinen laajahko esitys ja paljon tavaraa on tiivistetty tähän esitykseen, niin meillä on semmoinen työnjako, että minä liidaan, eli vastaan pääosin puhumisesta, mutta sitten Marika pitää huolen siitä, että puhun asiaa, enkä ihan mitä sattuun, ja varmistaa erityisesti sitä järjestökentän niin kuin näkökulmaa. Eiks vaan, Marika? Yes. Sitten me on sovittu, että Marika voi myös toimia sillä tavalla puheenjohtajana, että hän huolehtii mahdollisista puheenvuoropyynnöistä, ja sitten jos tulee kommentteja tuonne chattikenttään, niin Marika vähän keskeyttää ja pysäyttää niiden äärelle. Ja aikataulun puitteissa meidän on mahdollista pysähtyä vähän keskustelemaan ja tuumailemaan asioita yhdessäkin ja täsmentää, että mistä puhutaan, kun asioita tässä käydään läpi. Haluatko, Marika, tässä hetkessä sanoa jotakin vai lähdetäänkö eteenpäin? Ei muuta kuin let's go. Puhutaan tänään siis järjestö-, sote- ja HYTE-toimijoiden yhteistyöstä. Ja sitten meillä on myös tulokulmana vahvasti Lapin hyvinvointialue. Ja meillä oli tarkoituksena tässä meidän sote-rakenneuudistus Lapissa -hankkeenakin, yksi tarkoitus oli edistää järjestöyhteistyötä ja erityisesti tuonne sote-keskuksiin. Ja sitten tämä on niinku, tää meidän prosessi, ja mitä me tänään esitellään, niin on sen tulosta, ja me päädyttiin sillä tavalla tähän prosessiin, että meillä oli tarkoituksena edistää ja kuvata lappilaisten ensinnä sote- ja järjestötoimijoiden yhteistyötä, mutta sitten matkan varrella, kun tätä suunnittelua vietiin eteenpäin, niin otettiin HYTE-toimijatkin vahvasti tähän mukaan. Keinoksi valittiin eri toimijoiden kohtauttaminen ja työpajatyöskentely. Ja me suunnitteluvaiheessa meinattiin toteuttaa myös kysely, mutta sitten me tästä luovuttiin, kun huomattiin, että meille tuli aineistoa kattavasti jo näillä eri tilaisuuksilla ja työpajatyöskentelyllä siellä.
Me järjestettiin 7 eri tilaisuutta tuossa näkyvillä paikkakunnilla, ja näihin tilaisuuksiin tuli 165 osallistujaa ja ilmoittautui yli 200, ja näistä kaikki muut oli live-tilaisuuksia, mutta yksi oli etätilaisuus. Ja live-tilaisuuden järjestämisen edellytyksenä oli, että paikkakunnalla oli tämmöinen järjestöjä kokoava taho, kuten järjestökeskus tai talo, ja riittävästi henkilöstöresurssia siihen tilaisuuden järjestämiseen. Ja tässä aineistossa on tilaisuuksien lisäksi niin 1.6. järjestetyn Lapin järjestöjen alueverkoston kokouksen työpajan materiaalit. Me kutsuttiin näihin tilaisuuksiin, kuten tuossa vasemmalla olevasta kutsusta ilmenee, niin aika laajalla kattauksella eri toimijoita sen lisäksi, että nämä olivat kaikille avoimia nämä tilaisuudet. Me kutsuttiin erityisesti tietenkin järjestö- ja yhdistystoimijoita, järjestöyhdyshenkilöitä, jotka toimii pääosin siellä kunnissa, hyvinvointikoordinaattoreita kunnista, sote-ammattilaisia ja kehittäjiä ja sitten myös päättäjiä mukaan näihin tilaisuuksiin. Ja koska näitä tilaisuuksia ei ollut kaikissa 21 Lapin kunnassa, niin me pyydettiin ilmoittautumaan itselle helpoiten saavutettavimman tilaisuuteen. Resurssit ja aikataulut oli tietenkin sellainen asia, joka vaikutti siihen, että kuinka laajasti pystyttiin jalkautumaan. Näin eteenpäin. Tämä oli näin jälkikäteenkin ajateltuna niin melkomoinen yhteistyön onnistuminen ja ponnistus. Laskin tuossa äkkiseltään, että järjestelyihin osallistui ainakin 20 henkilöä, ja mä epäilen, että siitä puuttuu osa. Tehdäänkö sillä tavalla, että tässä kun näkyy nämä eri järjestämisen vastuutahot, niin ketästeistä on tänään täällä paikan päällä, niin voitaisiin sellainen pieni tarkistus tehdä, niin pyytäisinkin, että kaikki järjestäjätahon edustajat, niin laittaisitteko kameran päälle ja voisitte vaikka vilkuttaa kameralle. Jes, mahtavuutta, pitäkää vaan vielä kamerat päällä. Tästä kurkkaan, että aika paljon mukavasti siellä on paikan päällä. Ja niin kuin tässäkin jo, voitte laittaa kamerat, kiitos pois. Tässäkin jo näkyy, että ympäri Lappia ollaan ja Länsi-Pohjaa paikan päällä. Me voitaisiin sillä tavalla sitten vielä tehdä, että olisi mukava tietenkin kuulla, että ketä muita meillä on täällä paikan päällä. Arja, pyydän vielä sulkemaan kameran hetkeksi. Kiitoksia. Niin olisi kiva kuulla, että ketä muita täällä on paikan päällä, niin voisitte kirjoittaa muut osallistujat, ja toki te äskeisetkin voitte vaikka kirjoittaa, niin oma nimi, taustaorganisaatio ja paikkakunta, niin tuonne chattikenttään. Niin nähdään vähän, ketä kaikkia on paikan päälle tänään tullut. Nimi, taustaorganisaatio tai taho, ja sitten vielä ehkä paikkakunta, miltä olet tänään mukana, niin chattikenttään. Oukis toukis, jatketaan matkaa. Tässä näkyy meidän tämän päivän tilaisuuden kulku. Yritetään käydä nopsasti läpi lyhyesti vähän, että miten tämä meidän prosessi meni, yhteiskehittämisprosessi, ja sitten tehdään keskeisiä nostoja tuolta aineistosta. Aineisto on laaja, ja siellä olisi varmaan ainakin yhdeksi päiväksi ehkä läpikäytävää, mutta pyritään keskeiset nostot sieltä tuomaan tähän tilaisuuteen. Ja ajattelen, että tämän tilaisuuden jälkeen niin te olette kuullut ja ehkä on jäänyt jotakin mielen päällekin näistä lappilaisen järjestöyhteistyön olemassa olevista hyvistä käytännöistä ja toimintatavoista, eli mitä hyvää meillä on nyt, ja toisaalta sitten myös, että mitä me voitaisiin kehittää ja ehdotuksia siihen, että miten me voitaisiin kehittää. Ja tässä hetkessä korostan vielä myös sitä, että kaikki tämä, mitä te tänään tuutte kuulemaan, niin on noiden edellä mainittujen tilaisuuksien työpajoihin osallistuneiden ajatuksia ja näkökulmia. Ja tämä aineisto ei varmastikaan ole sellainen täydellinen kuvaus järjestöyhteistyöstä, nykytilasta tai sitten minkälaista se on se tulevaisuuden ihannetila.
Okei, mennään eteenpäin. Tosiaan tuossa jo mainitsinkin, että alkuperäinen tavoite oli, että me kuvattaisiin niin kuin sosiaali- ja terveyspalveluiden ja järjestöjen yhteistyötä ja sit edistettäisiin ja kehitettäisiin sitä vahvasti niin kuin näiden kahden näkökulmasta. Minä osallisuuskoordinaattorina sitten päädyin kutsumaan viisaita päitä ympärilleni ja sain mukaani Lapin järjestöjä kokoavat ja koordinoivat tahot. Ja sitten kun tätä asiaa yhdessä vietiin eteenpäin ja suunniteltiin, niin päätettiin ottaa tarkastelun mukaan myös HYTE ja HYTE-järjestöyhteistyö. Se koettiin niin olennaiseksi tässä kolminaisuudessa. Sitten järjestöjä kokoaville tahoille oli tärkeää myös se, että me mahdollistettaisiin mahdollisimman monen toimijan osallisuus ja mukanaolo, ja myös niin, että me huomioidaan niin hyvin kuin me pystyttiin tässä hetkessä niin koko Lapin alue. Okei, sitten tämä HYTEn mukaanotto oli myös siinäkin mielessä ihan hyvä asia, että tuutte huomaamaan, että sinne selkeästi oli ehkä helpompi löytää niin kuin olemassa olevia hyviä käytäntöjä ja toimintatapoja, sitä oli helpompi tunnistaa tätä HYTE-järjestöyhteistyötä kuin sitten ehkä näitä muita. Sitten aineistoa, kun käytiin läpi ja tehtiin yhteenvetoa, niin kävi myös ilmi, että järjestöyhteistyön luokittelu SOTEen tai HYTEen ei ole aina ihan helppoa. Tämä aineisto tullaan luovuttamaan hyvinvointialueen valmisteluun sekä mukana olleille järjestäjätahoille järjestöyhteistyön jatkokehittämistä varten. Sitten ihan lyhkäisesti siitä, että miten me tätä aineistoa kerättiin ja mitä sille on niin kuin tapahtunut. Pääosin tämä aineisto tuli perinteisellä työpajatyöskentelyllä, eli kynällä ja fläppipaperilla. Sitten me hyödynnettiin siellä myös Miroa ja Padlet-alustaa, ja alun perin oli ehkä ajatus, että sähköisiä alusteita hyödyntää enemmän, mutta perinteisellä mentiin. Saatiin laaja laadullinen aineisto, ja nämä eri tilaisuuksissa kerätyt aineistot on siis raportoitu ihan eri tilaisuuksien näkökulmasta, mutta sitten ne tietenkin koottiin tämmöiseksi yhdeksi aineistoksi, joka sitten jaettiin nykytilaa ja tulevaisuutta kuvaavaan materiaaliin, ja lähdettiin sen jälkeen teemottamaan aineistolähtöisesti. Ja edelleen korostan tässä hetkessä, että kaikki mitä tässä nyt tänään tuodaan ilmi, niin on niiden tilaisuuksien osallistuneiden tuottamasta aineistosta ja heidän esiin nostamia esimerkkejä. Ja tähän raporttiin ei ole lisätty muita aineistoja tai esimerkkejä. Sitten taustalle, ennen kuin lähdetään liikkeelle noihin nostoihin, niin varmistetaan pikkasen sitä, että puhutaan niin kuin samalla niin kuin toimintakentällä ymmärryksellä. Tässä tämä vasemmanpuoleinen kolmio kuvaa sitä, että toimivan järjestäyhteistyö, siellä on eri tasoja, ja siellä tulisi tehdä ja kehittää järjestöyhteistyötä niin sieltä paikallisesta tasosta aina tuonne seudulliseen, maakunnalliseen ja hyvinvointialueen tasoon. Ja jatkossa sosiaali- ja terveyspalveluiden siirtyessä sinne Lapin hyvinvointialueelle on merkittävää, että millaisia rakenteita ja millaiseksi se yleensäkin se meidän yhteistyö rakentuu kunnan ja maakunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, hyvinvointialueen sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen sekä järjestöjen toimijoiden yhteistyölle. Sitten tässä oikealla puolella, niin tässä on tosiaan tällainen niin kuin kolmio, mitä me käytettiin raamittamaan vähän sitä meidän työskentelyä tuolla työskentelyssä ja tilaisuuksissa. Me ensisijaisesti tarkasteltiin siis järjestöjen, SOTE-henkilöstön ja HYTE-toimijoiden yhteistyötä. Ja toki sillä lailla tunnistettiin ja tunnustetaan, että muutkin toimijat tähän kolmioon kuuluvat. Siellä on monenlaisia eri toimijoita, esimerkiksi yrityksiä, seurakuntia, Kelan toimijoita ja muita tämmöisiä valtion organisaatioita.
pelastuslaitos ja organisaatio on tuolla suluissa, koska se ei ollut erityisesti nyt meillä niin kuin tarkastelun kohteena, mutta tiedetään, että hyvinvointialueellehan sekin toiminta muuttuu. Haluatko tähän, Marika, jotakin kommentoida vai mennäänkö eteenpäin? Yes. Hyvä juttu. Tämä kuvan tarkoituksena on lähinnä kertoa se, että kun meidän tilaisuuksien tavoitteena oli eri toimijoiden kohtaaminen ja yhteistyön edistäminen, niin tämä kuvaa tilaisuuksien sisällön painopistettä. Meillä oli lyhyet tervetulotoivotukset, infot ja vähän ennakkoinfoa ennen tilaisuuksia ja taisi olla tilaisuuksien jälkeenkin, mutta tilaisuuksissa keskityttiin työpajatyöskentelyyn yhdessä tekemiseen. Siinä lyhyesti se meidän prosessi, miten me päädyttiin sitten tähän näihin nostoihin, mitä me tullaan tältä aineistosta nostamaan. Tässä näkyy työpajatyöskentelyn teemat, joiden parissa työskenneltiin. Ja näiden parissa työskenneltiin niin, että ensin siellä tuumailtiin nykytilaa ja näiden viiden eri toimijan yhteistyötä, hyviä olemassa olevia toimintatapoja ja käytäntöjä, ja niitä pyydettiin myös luokittelemaan sitten näiden niin kuin eri toimijoiden yhteistyön alle. Sen jälkeen tarkasteltiin tulevaisuutta. Ja kaikessa työskentelyssä työskenneltiin niin, että ensin osallistujat tuumaili yksiksensä ja kirjoitti asiat ylös, jotta saatiin mahdollisimman monen ihmisen näkökulmat kirjattua ylös, ja sen jälkeen sitten lähdettiin työskentelemään pienryhmissä. Pienryhmät oli 3-6 hengen ryhmiä. Kun pienryhmät oli saaneet omat työskentelynsä valmiiksi, niin jaettiin myös yhdessä ajatuksia pölytellen eri teemojen alla niiden ryhmien aikaansaannoksia. Tämä muu monitoimijainen yhteistyö tuossa kohdassa 5, niin se me ymmärrettiin tarkoittavan ensisijaisesti muita julkisen sektorin toimijoita kuin kuntien sote- ja HYTE-toimijat ja järjestötoimijat, mutta matkan varrella huomattiin, että siellä sitten saattoi olla tosiaan vaikka yrittäjyyteen liittyviä asioita nousta tähän teemaan. Sitten mennään nykytilan äärelle. Aloitetaan siitä. Me siis pyydettiin osallistujia kertomaan esimerkkejä omasta työstä ja koskien sote-, HYTE-, järjestötoimijoiden hyvää yhteistyötä, käytäntöjä ja toimintatapoja. Sitten me pyydettiin myös, että jos he tietää, että he tunnistaa muiden toimijoiden olemassa olevia hyviä yhteistyön toimintatapoja ja käytäntöjä, niin niitäkin sai ilmi antaa. Ja tuossa oikealla puolella näette vastausmääristä, että selkeästikin kuntien ja järjestöjen yhteistyötyöhön liittyviä hyviä yhteistyökäytäntöjä ja toimintatapoja tuli eniten. Sen jälkeen siellä on sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestöjen välisiä, ja tällä tarkoitetaan tässä hetkessä, kun ollaan nykytilassa, ne sitä kuntien sosiaali- ja terveyspalveluiden ja järjestöjen välistä yhteistyötä. Sitten siellä on sairaanhoitopiiri ja järjestöjen välinen, järjestöjen keskinäinen ja sitten tämä muu eri toimijoiden yhteistyö. Lähdetään sitten sinne järjestöjen ja kuntien yhteistyöhön. Ja me luokiteltiin nämä 150 vastausta niin, että kun tosiaan sisältölähtöisesti sitä teemotettiin, niin sitten vielä se aineisto on viety toimintaedellytysten, yhteistyön rakenteiden ja toimivien yhteistyömuotojen alle. Ja tässä kuntien ja järjestöjen välisessä yhteistyössä ainakin minulle korostuu selkeästi nyt toimintaedellytyksessä tilat, eli kuntien tarjoamat tai vuokraamat tilat järjestöille, avustukset, joita järjestöille myönnetään, sitten tällaiset muut järjestötoimintaa mahdollistavat ympäristöt. Esimerkiksi oli mainittu ulkoilureittejä, liikuntapaikkoja, laavuja. Ja sitten siellä on muutamia muitakin asioita. Yhteistyörakenteista löytyy jo paljon tämmöistä olemassa olevaa hyvää. Siellä määritetään olemassa oleviksi hyviksi käytännöiksi yhteistyösopimukset,
tällainen niin kuin yhteinen strateginen suunnittelu, esimerkiksi talousarvioiden, toimintasuunnitelmien, kaupunkikuntastrategioiden ja aika usein oli mainittu myös tämä HYTETU-suunnittelutyö. Sitten siellä on kuntien järjestöyhdyshenkilöt ja hyvinvointikoordinaattorit, jotka selkeästi tunnistetaan tärkeiksi yhteistyörakenteen osaksi. Sitten tietenkin tekee mieli nostaa myös tuo järjestöjen edustuksellisuus erilaisissa työryhmissä ja vaikka lautakunnissa. Toimivista ja elämänkaariverkostot on ehkä sellainen myös, joka sitten on semmoinen tärkeä tässä hetkessä muistaa sanoa ääneen. Toimivia yhteistyön muotoja on tunnistettu myös aika paljon. Tässä on niistä osa ja koottuna. Täällähän on myös sit ihan semmoisia käytännön esimerkkejä, mutta ihan tähän esitykseen nyt ei niitä kaikkia pystytä nostamaan. Sieltä on tunnistettu erityisesti, niin kuin, tämä oli kaikkien sit näihin eri toimijoiden yhteistyöhön, tämä järjestöjen koulutus ja esitysmateriaali, mitä he tuottaa. Sitten siellä on paljon yhteisiä tilaisuuksia, tapahtumia ja tämmöisiä vaikuttamiseen liittyviä. Miksi nyt kumataan tilaisuuksia ja tapahtumia, jotka on kuntien asukkaille tarkoitettuja. Tunnistetaan myös asukkaiden ohjaus ja neuvonta, siihen liittyvät palvelut. Toisaalta tämä nousee vahvasti myös sitten kehittämisehdotuksissa. Järjestöjen vapaaehtoisia ja vertaistukitoiminta on myös kaikkiin yhteistyö, eri toimijoiden yhteistyöhön nouseva asia. Palvelusopimusten mukainen toiminta ja palvelut on tärkeää toimivaa yhteistyötä. Yhteinen viestintä, esimerkiksi järjestötoiminnasta viestiminen tuolla kunnan viestintäkanavissa. Toki myös toisinpäin voidaan näistä asioista viestiä. Järjestöjen asiantuntija- ja kokemustiedon tietoa hyödynnetään siellä kunnan palveluissa jonkin verran, esimerkiksi kouluissa, päiväkodissa, liittyen myös esteettömyyden ja saavutettavuuden suunnitteluun. Tässä joitakin esimerkkejä siitä. Järjestökuntayhteistyössä yksi toimiva yhteistyömuoto on myös erilaiset kyselyt, niiden toteuttaminen ja hyödyntäminen yhdessä, ja sitten myös tuo työllistämiseen liittyvä yhteistyö tekee mieli tässä nostaa. Haluatko Marika jotakin kommentoida tähän? Tuleeko mieleen, mitä haluaisit? Joo. Mun mielestä nämä, mitä tuolla siellä tulee, Ari Keselläkin hän haluaa, hän nousee tuolla, nosti käden ylös, mutta me voin tähän sanoa, että minusta nämä työpajat on hyvin nostanut esille sitä moninaisuutta, mitä järjestöt ja kunnat yhteistyön saralla tekee. Ja miten sitten katsoo tällain pitemmässä aikajanassa, niin minusta on tosi kiva, että nämä erilaiset rakenteelliset kokonaisuudet on vahvistunut ja isompi ja laajempi porukka nostaa niitä esille ja niitä käytännössä toteutetaan just erilaisia elämänkaariverkostoja, strategiseen suunnitteluun ja tällaisiin yhteistyösopimukseen liittyviä asioita, niin minä ilolla katson, että nämä on yleistynyt ja ne on vahvistunut jämäköittämään sitä yhteistyötä kuntien ja järjestöjen välillä. Ja sitten tavallaan noin yhteistyömuodotkin on, sielläkin löytyy sieltä käytännön yhdessä tekemisestä sitten ihan tänne sinne strategiselle tasolle, että millä tavalla ja asiantuntijuuden jakamiseen ja tiedon jakamiseen liittyviä muotoja. Mutta olisiko Ari haluaa tähän väliin jotakin sanoa. No joo, tämmöisen asian, että kun vapaaehtoisena on mukana eikä niin tiiviisti, niin tämmöiset lyhenteet mua hiukan jopa ärsyttää, kun ei näitä ymmärrä. Tuossakin on tämmöinen HYTETU-kysely tuolla vilahellut niin kuin aikaisemminkin, POTE ja POSE ja mitä kaikkea, niin tavallaanhan nämä on teille niin kuin hirveän selviä, jotka päivittäin olette, mutta tämmöinen vapaaehtoisihminen, joka niin kuin mun työn ohella katselen, niin en oikein kerro mitään. Esimerkiksi näissäkin olisi kiva, että siinä olisi tuo oikea nimi ja suluissa vaikka tuo lyhenne, niin niitä niin kuin oppisi sitten. Ei muuta. Kiitos Ari ja tärkeää asiaa muistutot. Saattaa olla, että tähänkin me palataan vielä vähän tähän yhteiseen kieleen tänään, että tämä on hyvä muistutus meille. Okei, mennään sitten eteenpäin.
Mennään järjestöjen ja sote-palveluiden väliseen yhteistyöhön. Ja nyt tosiaan puhutaan sitten nykyisten kuntien tuottamista ja järjestämistä sosiaali- ja terveyspalveluista ja järjestöjen yhteistyöstä. Tännekin tuli ihan mukavasti vastauksia, yli 100. Ja tähän toimintaedellytyksiin ei tunnistettu hyviä toimintatapoja ja käytäntöjä tässä prosessissa. Yhteistyön rakenteista, eli niitä hyviä olemassa olevia, tunnistettiin yhteistyö- ja palvelussopimukset, monitoimijaiset yhteistyöverkostot sekä järjestöjen kuuleminen ja vaikuttaminen sote-palveluiden strategiatyössä ja kehittämisessä. Ja tästä ajattelisin, että tämä on sillä lailla varmaan vähän erilaista ehkä kuin mitä kuultiin tuossa edellisessä, että jossa ajattelen, että järjestöjen osallisuus oli ehkä vahvempaa, ei niinkään sellaista kuulemista, vaan niin, että ollaan mukana siellä strategiatyössä ja suunnittelukehittämistyössä. Toimivia yhteistyön muotoja noiden koulutus- ja esitemateriaalien lisäksi. Kokemusasiantuntijoiden ja toimijoiden hyödyntäminen, järjestötoiminnan esittelyt ja ensitietopäivät, asiakkaiden ja potilaiden ohjaus ja neuvonta. Ja tämä nousi myös tässä, vaikka se vahvasti nousee myös sitten siellä kehittämistarpeissa ja kehittämisehdotuksissa. Yhteinen työpari, työskentely ja asiakasvastaanottotoiminta oli nostettu myös esimerkkinä ja varmastikin koskettaa ainakin joitakin ja osaa sosiaali- ja terveyspalveluista. Osassa se toisaalta nousee myös sit kehittämisehdotuksena. Hyvä yhteistyötoimintamuoto on myös jalkautuminen toisen tiloihin ja molemmin puolin. Järjestöjen vapaaehtoisia vertaistukitoiminta on erittäin tärkeää myös täällä. Ja tuleeko kommentteja Marikalta? Vai mennäänkö eteenpäin? No sen verran huomiona tietenkin, kun sitä aineistoa katsoi, niin koska tämähän on edelleenkin, kun puhutaan sote-palveluista, niin tämä on yhteistyötä kunnan kanssa. Et siinä mielessä nämä kaksi ensimmäistä voi olla sillai vähän päällekkäin se, mitä ettei sitten ne ei välttämättä ole niin eroteltavissa, mutta meidän niin kuin ajatuksena, että nämä sote-palvelut karkaa jonnekin muualle, niin näitä on hyvä nostaa sitten erikseen. Että tämä menee myös lähemmäs justiin siihen asiakaspotilastyöhön ja järjestöjen asiantuntijuuteen ja siihen, niihin toimintoihin ja tuen ja ohjauksen ja neuvonnan ja myös palveluidenkin osalta, millä tavalla järjestöt sitten täydentää niitä, on siinä sote-palveluiden rinnalla asukkaiden hyvinvoinnin hyväksi. Kyllä, ja niin kuin tuossa hyvä kun Marika sanoit ääneen sen, että ei ollut ihan selkeästi aineistossakaan, tai aineiston perusteellakin, niin ei ollut aina helppo ehkä niin kuin luokitellakaan, että kummasta puhutaan. Puhutaanko kuntien ja järjestöjen vai kuntien ja sote-palveluiden. Okei, mennään sitten eteenpäin ja tarkastellaan järjestöjen ja sairaanhoitopiirien yhteistyötä. Täällä toimintaedellytyksiin oli tunnistettu molempien sairaanhoitopiirien järjestöille tarjoamat ilmaiset tilat ja sitten nämä sairaalassa olevat järjestöjen infopisteet. Molemmista sairaanhoitopiiristä nämä löytyvät. Hyvinä yhteistyörakenteena tunnistettiin yhteiset säännölliset palaverit ja siellä oli mainittu esimerkiksi potilas- ja omaisneuvosto, jossa on edustajat kaikista Lapin alueella toimivista potilasjärjestöistä. Muita oli kokemusosaamisen verkosto sekä järjestöt mukana strategiatyössä, kun puhutaan sairaanhoitopiirien yhteistyöstä. Ootapa Helja, minulla ei ainakaan ole vaihtunut se dia. Onko muilla vaihtunut? Sorry. On vaihtunut. On vaihtunut, eli se on minun ongelma. Sitten ajatako kuunnella tarkkaan? Kupporkkana. Sitten toimivia yhteistyön muotoja sairaanhoitopiirien ja järjestöjen välillä. Olet nyt diassa 4, jossa puhutaan sitten järjestöjen keskinäisestä yhteistyöstä, että palaa yksi dia taaksepäin. Joo, hyvä, kiitos. Nyt ollaan oikeassa. Joo. Toimivia yhteistyön muotoja, infopaketit potilaille ja omaisille, järjestöjen kokemusasiantuntijoiden ja toimijoiden hyödyntäminen, järjestötoiminnan esittelyt ja ensitietopäivät ja osastotunnit.
Myös täällä mainittiin hyvänä käytäntönä potilasohjaus potilasjärjestöjen pariin, ja siinä kerrottiin, sen kerrottiin korostuvan erityisesti harvinaisten sairauksien kohdalla, ja että erityisesti kuntoutusohjaajilla sairaanhoitopiirien maailmassa on tässä tärkeä rooli. Sopeutumisvalmennuskurssit ja järjestöjen moninainen vapaaehtois- ja vertaistukitoiminta löytyvät myös täältä. Ja katson Marikaa, mutta me tuleeko kommentteja, vai mennäänkö eteenpäin? Meillä on paljon asiaa tänne. No se tavallaan se ehkä se yhteistyötä tekevien järjestöjen määrä tavallaan kapenee, ja se niihin erityisjärjestöihin, jotka toimii tiettyjen potilasryhmien tai tällaisten kanssa, että se sillai, aina se kapenee se porukka, jonka kanssa tehdään yhteistyötä, ja ehkä sen aineiston pohjalta rakenteellisella tasolla ehkä tulee enemmän sitten se edustuksellisuus esille kuin sitten se tasavertainen kumppanuus siellä, esimerkiksi strategiatasolla. Kiitos kommentista, Marika. Ja me on Marikan kanssa todettu, että me helposti keskusteltaisiin näistä asioista pitkään, ja varmasti jos te jatkaisitte matkaa, niin keskusteltaisiin varmaan loppuhetki, niin yritämme olla kello kalleja ja mennä eteenpäin. Sitten järjestöjen keskinäinen yhteistyö. Sinne tunnistettiin tai kirjattiin 80 vastausta, ja myös täällä tunnistetaan toimintaedellytyksessä tällainen yhteistyö tilojen käyttöön liittyen. Järjestökeskukset ja järjestötalot on koettu yhteistyön edistämisessä tärkeinä, ja tässä on mainittu joitakin, ei kaikkia. Ja sitten toisaalta myös toiminta-avustukset esimerkiksi valtakunnallisten liittojen tuki paikallisyhdistyksille. Yhteistyön rakenteissa tunnistetaan niin paikallisia ja seudullisia kuin maakunnallisia ja sitten myös valtakunnallisia. Ja taas muistutus, että tähän on kerätty osa, ei varmastikaan ihan kaikkia, niin kuin ehkä tämä osallistujaporukka tähän nostanut. Toimivia yhteistyön muotoja on myös järjestöjen keskinäinen asiantuntijuuden, osaamisen ja resurssien jakaminen, ja myös resurssien yhdistäminen erityisesti pienien toimijoiden kesken, vapaaehtoistoimintaan liittyvä koulutusyhteistyö, yhteiset koulutukset ja tilaisuudet ja tapahtumat on järjestökentän varmaan uskaltaisinko sanoa arkipäivää, muu yhteinen toiminta, hankkeiden osalta tehdään yhteistyötä, asukkaiden ohjauksen osalta järjestöjen keskinäistä ohjausta ja siihen liittyvää yhteistyötä. On olemassa järjestöjen toimintaa kokoavia verkkoalustoja useampia, ja sitten myös yksi tärkeä yhteistyömuoto on se, että tehdään niin kuin meidän kaikkien ja eri järjestöjen toimintaa näkyväksi. Ja tästä esimerkkinä tuli järjestö.joiku. Ja olisitko halunnut kommentoida? Joo, yhteenvetona se, että tämä kuvastaa sitä, että järjestöt tekee paljon keskenään paljon yhteistyötä monella tasolla sieltä käytännön tekemisestä ja resurssien jakamisen ja toisen toiminnan tukemisen näkökulmasta myös sitten eri toimijoiden kesken. Luodaan sellaisia rakenteita, johon kutsutaan muita toimijoita mukaan, että järjestöt osaa ja mielellään tekee yhteistyötä, kun sieltä löytyy se yhteisen hyödyn näkökulma. Niin Lapissa on tehty senkin osalta paljon kehittämistyötä. Sitten mennään vielä tänne muu eri toimijoiden yhteistyö luokkaan, ja tässä oli ehkä nyt taisi olla vähiten näitä vastauksia, mutta tälläkin kuitenkin melkein 60 vastausta. Toimintaedellytyksissä ei ole vastauksia. Yhteistyön rakenteessa nostettiin taas paikallisia ja seudullisia ja sitten maakunnallisia rakenteita. Ja jotenkin tässä muussa monitoimijaisessa yhteistyössä korostuu verkostoyhteistyö, monitoimijaisuus ja sitten tällainen jaettu asiantuntijuus. Täällä näkyy niin kuin jotenkin, sanonko oikeassa, että tällainen edustuksellisuus ja vaikuttaminen. Se, että on tällaisia niin kuin alueiden potilasryhmien tai vaikka ikäryhmään liittyviä verkostoja tai
vaikuttamistoimielimiä. Ehkä tältä toimivan yhteistyön muodoista voisi nostaa tällaiset teemat kuin oppilaitosyhteistyö, monitoimijainen yhteiskehittäminen, vaikuttamistoimielinten yhteistyö, yritysyhteistyö, turvallisuuteen liittyvä yhteistyö. Ja sitten ehkä mä haluaisin täältä mainita nämä erikseen yhteistyötoimijoina nostetut seurakunnat, TE-toimiston ja Kelan. Siinä ehkä muusta monitoimijaisesta. Mennäänkö Marika eteenpäin? Yes. Sitten lähdetään sinne tulevaisuuden maailmaan ja kurkataan, mitä nämä eri tilaisuuksien osallistujat ajattelee tulevaisuuden toimivasta yhteistyöstä. Ja tämä tehtiin tulevaisuuden muistelulla. Ja osallistujia pyydettiin matkustamaan ajatuksessaan tulevaisuuteen ehkä noin 4 vuoden päähän, eli oltaisiin jo siellä hyvinvointialueen Lapissa. Silloin eri toimijoiden kerrottiin tekevän timanttista yhteistyötä, ja matkalla tähän toimivaan yhteistyöhön oli kohdattu kompastuskiviä ja haasteita, jotka oli taklattu onnistuneesti. Osallistujia pyydettiin kertomaan monenlaisia asioita. Tuossa oikealla näkyy nuo kysymykset, ja tämä aineisto on nyt sitten tämän kaiken aineiston pohjalta koottu. Täällä on vastauksia melko lailla, ja sen lisäksi, että kerättiin niin kuin ajatuksia, että mitä tosiaan kehittämishaasteita ja ehdotuksia osallistujilla on, niin pyrittiin saamaan vastauksia myös ihan niin kuin konkreettisista ehdotuksista, että miten niitä pystytään taklaamaan. Ja sitten jokaisessa tilaisuudessa oli myös huoli- ja toivetynnyrit, johon pystyivät osallistujat jättämään 288 huolta ja 250 toivetta. Ja järjestöyhteistyön haasteet ja kehittämiskohteet ja nämä kehittämisehdotukset on luokiteltu toimintaedellytyksiin, yhteistyön rakenteisiin ja yhteistyön muotoihin. Nämä toimintaedellytyksiin ensimmäisenä. Okei, toimintaedellytykset, haasteet ja kehittämiskohteet. Nämä ehkä kiteytyy sillä tavalla, että täällä on toimijoihin liittyvät, tiloihin liittyvät, avustukseen ja rahoitukseen liittyvät, ja sitten vähän toimintaympäristöäkin on siellä kommentoitu. Toimijamäärä ja resurssit koetaan pieniksi suhteessa alueiden ja tehtävien laajuuteen, ja sitten toisaalta järjestökentän toimijoiden saatavuus ja sitten ehkä sen toimijoiden ikääntyminen tai tämmöinen ikäjakauma ja toimijoiden perustuminen usein vapaaehtoisuuteen haastaa, koetaan haastavan toimintaedellytyksiä. Ja sitten tilojen käyttöön tulevaisuuden tilojen käyttö mietityttää, että miten tulevaisuudessa sitten järjestöt voi hyödyntää tiloja, käyttää tiloja ja minkälaisia käytäntöjä ja kriteerejä tilojen osalta on. Muistutetaan, että maksuttomia tilojakin tarvitaan. Avustuskäytännöt ja rahoitus tulevaisuudessa mietityttää myös paljon siellä järjestökentällä, että minkälainen se tulee olemaan se järjestökentän rahoitus ja erityisesti sitten myös, että miten varmistetaan vapaaehtoistoiminnan rahoitus. Tällä hetkellä koetaan lyhytjänteiseksi ja hitaasti reagoivaksi järjestökentän rahoitus. Toimintaympäristön pirstaleisuus haastaa jatkuvuutta, niin kuin varmasti jos ajatellaan, niin koko sote-hyte-järjestökentän toimintakenttää. Kurkataan sitten, että minkälaisia kehittämisehdotuksia sieltä löytyy. Ajatellaan, että sellaisia hyviä kehittämisen kohteita olisi niin, että me löydettäisiin keinoja yhdistää eri toimijoiden voimavaroja, hyödyntää sitä erilaista asiantuntijuutta, osaamista ja resursseja. Järjestöjen olisi ehkä hyvä panostaa myös järjestötyön tunnettavaksi tekemiseen ja uusien toimijoiden rekrytointiin.
yhteistyötä voidaan tiivistää niin kaikkien näiden toimijoiden osalta, mutta aineiston perusteella myös vahvasti järjestökentän sitä omaa yhteistyötä. Järjestöt tosiaan on tärkeää niin kuin huomioida, että voimavaroja yhdistetään jo senkin takia, että sit vapaaehtoistoimijat ei väsähdä siinä arjen työssään. Tilojen käytöstä on tärkeä sopia. Ja hyvinvointialueen ja kuntien näkökulmasta mahdollistettaisiin riittävästi tilojen järjestö- ja yhdistystoimijoille. Sitten myös niin, että ne tilojen käyttöön liittyvät asiat on niin kuin tasavertaisia ja niistä tulisi ihan kirjallisestikin sit sopia. Saman katon alla toimiminen mahdollistaa myös yhteistyötä ja saman katon alla toimiminen voi tarkoittaa sekä fyysisesti että sitten niin kuin ihan muullakin tapaa saman katon alla olemista. Avustuksista ja muusta järjestöjen toiminnan tukemisesta tulisi myös sopia ja laatia avustuskriteerit niin paikallisesti, maakunnallisesti, valtakunnallisesti kuin hyvinvointialueelle. Ja sitten tässä näkyy kommentteja esimerkiksi STEAn rahoitukseen liittyen, joten siellä järjestöjen rahoituskentältä toivottiin tasapainottumista ja rahoituskuvioiden toivottiin kehittyvän niin, että siitä rahoituksesta tulisi pitkäjänteisempää. Ja yksi ehdotus oli, että ministeriöstä tulisi tämmöinen vakaa rahoitus hyvinvointialueille asukkaiden tarpeiden mukaan järjestöjä ajatellen. Haluatko kommentoida? Joo, nämä toimintaedellytykseen liittyvät kysymykset on kyllä varmaan, jotka puhututtanut kaikista eniten niiden yhteistyörakenteiden lisäksi. Eli tavallaan mitä se monessa kohtaa meidän toimintaedellytykset on tällä hetkellä monellakin järjestöllä vähän tässä vaiheessa jo hakusessa, että missä saa sitä avustusta ja missä voi toimia ja onko meillä nyt riittävästi sitä vapaaehtoista porukkaa tekemässä töitä ja mitä se on tulevaisuudessa. Ja sitten kun meillä taas nämä rakenteet monelta osin muuttuu, niin vielä ollaan sitten isompien kysymysten eellä, että minkälaiset järjestöjen toimintaedellytykset on sitten tulevaisuudessa. Huolia. Joo, kyllä. Nämä on varmasti monessa tullut vastaan tämänkin vuoden aikana, niin monella näistä puhutaan. Ja hyvä, että puhutaan. Mennään sitten sinne rakenteisiin, eli yhteistyörakenteet. Käydään läpi lyhkäisesti yhteistyörakenteisiin liittyviä haasteita ja kehittämiskohteita. Tunnistettiin, että meillä on, ja niin kuin tässä aikaisemminkin jo näkyy, että meillä on erilaisia verkostoja olemassa, monenlaisia. Mutta niiden toimintaa tulisi kirkastaa ja tehostaa. Ja siihen tarvitaan näille verkostoille myös vahvempaa koordinaatiota. Järjestöyhteistyön rakenteita joillakin palvelualueilla on, mutta ei läheskään kaikkialla. Osallistujat kertoivat myös, että yhteistyö on usein vähän niin kuin henkilöitynyt, eli kiinni henkilöistä, ketkä siellä palveluissa ja toiminnoissa työskentelee. Sitten selkeästi tunnistettiin, että sote-palveluista puuttuu nimetyt järjestöyhteistyön vastuuhenkilöt. Vallitseva toimintaympäristö haastaa myös yhteistyötä. Siellä on tällaisia esimerkiksi uhkia kuin poliittinen eturistiriita ja uuden soten sisäänajo haastaa. Hierarkisuus, byrokratia ja sektoroituminen ei helpota varmastikaan sitä yhteistyön tekemistä. Ja se, että meillä ei ole yhteistä tavoitetilaa tai sitä ei ainakaan tunnistettu. Aito yhteistoimijuus ja kumppanuus on vielä kesken erästä, se ei ole rakentunut. Järjestöjen toiminnan merkitys tunnistetaan osin huonosti ja tämä nostettiin esille erityisesti sote-palveluissa. Sitten myös se vaikuttaa varmastikin monella tapaa siihen, että järjestöjen voi olla haastavaa asemoida omaa toimintaansa, niin sote kuin HYTE-palveluiden tukena ja täydentäjänä ja sitten myös niin kuin ajatellen kunta-hyvinvointialue näkökulmasta. Sitten nostettiin myös tähän tällainen paikallisuus, se tuolla aineistossa paljon nousee, että miten sitten jatkossa säilyykö paikalliset hyvät yhteistyön toimintatavat ja käytännöt ja miten sitten sitä paikallista kehittämistä ja
hyvää pystytään tukemaan ja ylläpitämään. Sitten mennään kehittämisehdotuksiin. Näitä on paljon. Katsotaan, onnistunko tiivistämään. Ja kaiken lähtökohtana on se, että panostetaan siihen aitoon ja tasavertaiseen kumppanuuteen. Määritetään, mitä se tarkoittaa, sovitaan yhteinen tavoite ja tunnistetaan järjestöt merkityksellisinä yhteistyökumppaneina. Täällä on muutamia muitakin asioita, kuten esimerkiksi, että panostetaan asennekulttuurin muutokseen ja sitten sellainen niin kuin tasavertaisuus. Sitten kehitetään rakenteita yhdessä, selkeytetään eri toimijoiden roolit ja tehtävät ja myös sieltä vapaaehtoistyön näkökulmasta. Varmistetaan, että meillä on riittävät resurssit järjestöyhteistyöhön ja nimetyt resurssit. Ja täällä taisi olla mainittuna, oliko se jo tässä hetkessä, että en sano mitään, kun en sitä tuolta silmiini löydä. Mutta niiden resurssien lisäksi niin sit on tärkeää päivittää myös olemassa olevat rakenteet vastaamaan sitä uutta toimintaympäristöä. Sitten on tärkeää, että järjestöyhteistyötä kuvataan strategisella tasolla ja niistä yhteistyörakenteista sovitaan. Tehdään yhteistyösopimukset, sovitaan edustuksellisuudesta ja muista tavoista, miten järjestöt voisivat osallistua hyvinvointialueella ja myös sitten siellä kunnissa. Oli myös hyviä ehdotuksia siitä, että tästä yhteistyöstä voisi palkita lisäbonuksella, mitä se sitten tarkoittaakaan. Ja sitten myös muistuteltiin, että tämä järjestöjen niin kuin mukaanottaminen ja kuuleminen tulisi olla systemaattista, kun laaditaan erilaisia suunnitelmia ja strategioita. Tartutko tästä johonkin, Marika, vaan menenkö eteenpäin? Yes. No sitten mennään vielä rakenteiden näkökulmasta siihen, että kun tosiaan puhuttiinkin tuossa aikaisemmin, että yhteistyötä tulisi koordinoida vahvemmin, niin hyvinvointialueelta odotetaan vahvaa koordinointia, niin HYTE, ja, tai erityisesti sinne HYTE- ja sote-verkostoihin. Ja sitten toisaalta muistutellaan myös siitä, että tulisi olla ne riittävät resurssit koordinaatio- ja verkostotyöhön. Panostetaan siihen järjestöyhdyshenkilötoimintaan ja siihen verkostoon ja selkiytetään niitä järjestöyhdyshenkilöiden rooleja ja tehtäviä. Ja ehdotettiin myös, että järjestöissä voisi olla paikallisesti vastinparisille kunnan järjestöyhdyshenkilölle. Tästä tuli joitakin konkreettisia esimerkkejäkin myös, että miten sitten vaikka tuolla sote-palveluissa voisi olla järjestöyhdyshenkilöt asemoituna. Joka kunnassa tai kuntayhtymässä voisi ehkä olla myös järjestökeskus, näin ehdoteltiin. Ja muistuteltiin, että kokemustoimijaverkoston toimintaa ja toimintaa olisi hyvä vahvistaa. Sitten järjestöt mukana yhdessä tekemisen rakenteissa, niin on hyvä muistaa, että se tulee huomioida niin paikallisesti, maakunnallisesti kuin hyvinvointialueen näkökulmasta. Se, että kun prosesseja ja hoitopolkuja laaditaan, niin huomioidaan kaikki eri toimijat, myös kolmannen sektorin toimijat, eli järjestö- ja yhdistystoimijat. Muistuteltiin siitä, että prosesseille on tärkeää määrittää omistajat, jotta se mahdollistaa jatkuvuutta ja toisaalta myös sitä, että joku sen asian on se, ei ole joku, vaan on määritetty prosessin omistaja. Sitten muistuteltiin myös siitä, että olemassa olevat toimivat rakenteet tulisi tunnistaa ja säilyttää myös paikallisesti. Ja meillä on myös lainsäädäntöä, joka meidän toimintoja ohjaa, määrittää ja se on hyvä, että me se tunnistetaan. Nyökytellään. Mennäänkö yhteistyön muotoihin, Marika? Eikö mä voi tähän sanoa sen, että tavallaan nämä miten on teemoteltu nämä kehittämisehdotukset, niin se kertoo tavallaan siitä läpileikkaavuudesta, että järjestöyhteistyötä ja sitä monitoimijoista kumppanuutta tehdään monella eri tasolla ja se on sinne rakenteistettu, että se ei ole semmoista pistemäistä ja sitä toteutetaan ja kehitetään ja viedään eteenpäin yhdessä, jolloin jokaisen toimijan ne omat näkökulmat ja toimintaedellytykset tulee esille ja sitten niitä sovitellaan sen yhteisen HYTE-sote-työn
hyväksi. Ja tämä on varmaan järjestöille sellainen monessa mielessä haasteellinenkin paikka, että kun se kenttä jakaantuu, kun moni järjestö toimii sekä sote- että hyte-kentällä, niin minne kukainenkin nyt sitten paikantuu. Että tämä on, jos on siellä hyvinvointialueen puolella niin kuin uusien rakenteiden luomista, mutta niin se on järjestökentälläkin varmaan sitä oman paikan etsimistä ja uudelleen määrittymistä ja muuta. Että ison yhteisen haasteen edessä ollaan. Tässä kun Marika sinua kuuntelen, niin juuri mietin sitä, että kun tehdään, niin kuin rakennetaan jotakin uutta, niin sitä ajattelen jotenkin näin, että voiko sitä muuten rakentaa kuin yhdessä. Niin kuin, tai ainakin tarvitaan vahvaa yhteistyötä. Okei, mennään sitten yhteistyön muotoihin. Ollaan viimeisen teeman äärellä ja lähdetään haasteista ja kehittämiskohteista liikkeelle. Tässä nyt ensimmäinen kohta oikeastaan niin kuin liittyy tällaiseen asiantuntijuuden jakamiseen eri toimijoiden välillä. Ja selkeästi aineistosta ilmenee, että asenteet ja rakenteet estää tätä niin kuin yhteistä asiantuntijuuden jakamista. Meillä on jonkun verran kilpailua eri toimijoiden välillä ja sitten tämmöistä asenteellista haastetta, joka näkyy esimerkiksi kokemuksena, että koetaan, että toisen toimintaa ei arvosteta tai ei ymmärretä erilaisten toimintojen ja palveluiden merkitystä ja vaikuttavuutta. Sitten selkeästi nousi, meillä oli jonkun verran seurakunnan edustajakin toki paikan päällä tilaisuuksissa, mutta tämä nousi melkein jokaisessa tilaisuudessa, että miten seurakunnan rooli hyvinvoinnin tukijana tunnistetaan ja miten seurakunnan niin kuin toimijat otetaan mukaan tähän hyvinvoinnin terveyden edistämisen ja sote-palveluiden kaikkien meidän yhteistyöhön. Sitten nostettiin esille sitä, että järjestöjen toiminta voidaan nähdä myös niin vapaaehtoisperusteisena, että se voidaan kokea kuntien puolelta niin kuin tämmöisenä hidastavana tekijänä yhteistyön kehittämiselle. Sitten meillä oli paljon tiedonkulkuun ja sen hyödyntämiseen liittyviä haasteita. Tässä jo nousikin, Ari muistutti meitä, että meillä tämä yhteinen kieli haastaa. Se on varmasti todellinen haaste meille itse kullekin. Sitten meillä on sellaisia haasteita, että se tieto ei kohtaa tiedon tarvitsijaa, oli kyse sitten siitä lappilaisesta ihmisestä tai ammattilaisesta. Meillä ammattilaisillakin on monesti haaste löytää tietoa. Tieto on pirstaloitunutta ja eriarvoisesti saatavilla ja esteettömyyden kanssakin on vielä tekemistä. Myös järjestöjen osaaminen omasta toiminnasta viestimiseen vaihtelee. Informaatio kulkee huonosti toimijalta toiselle ja tietosuojaan liittyvät asiat haastaa. Myös toimijoiden vaihtuvuus ja hankkeet haastavat tiedon kulkua. Siellä on digiloikkaan liittyviä asioita. Digiloikka oli selvästi huolettava asia ja siinäkin osaaminen vaihtelee. Palveluihin ja toimintoihin liittyvät ekosysteemin haasteet. Tunnistetaan, että meillä on paljon päällekkäistä toimintaa ja hukkaa. Tehdään ja toimitaan yksi ja erillään. Meillä on toimijapulaa varmaan kaikilla, ainakin koskien sote- ja järjestökentälläkin tätä tunnistetaan. Mietityttää tulevaisuuden työnjako ja miten onnistutaan tunnistamaan raja ja yhdyspinnat. Ja selkeästi nousi aineistosta esille, että tarvitaan enemmän yhteistyötä järjestöjen ja sote-palveluiden välillä. Ja koska aikataulu on napakka, niin mä en anna sille Marika nyt, mä oon tiukka, en anna puheenvuoroa tähän. Pistä korvan taakse. Mennään kehittämisehdotuksiin. Täällä muutamia ehdotuksia koottuna. Miten voidaan esimerkiksi kehittää järjestölähteisen asiantuntijoiden ja tiedonrakenteita? No ensinnä tietenkin tärkeää on, että järjestöt oppii tekemään omaa toimintaa näkyväksi ja sanoittamaan sitä omaa tekemistään. Järjestötieto ja asiantuntijuus tulisi kuvata, olla tiedossa ja käytössä. Kokemus asiantuntijuuteen ja toimijuuteen liittyviä kommentteja on tässä tullutkin jo paljon, ja se olisi tärkeää saada osaksi rakenteita. Sote-ammattilaisille tulisi myös jotenkin saada kohdennettua tätä järjestöosaamista, järjestötoiminnan tietoa, ja voitaisiin heitä siihen vielä perehdyttää paremmin. Tiedon kulkuun liittyviä
on esimerkiksi toimivat ja ajantasaiset palvelutarjottimet ja toimijatietokannat tai joku muu yhteinen tietopohja ja niiden integroiminen siltä osin, kun se on mahdollista. On tärkeää, että yhteystiedot on löydettävissä ja niitä, ne on niin kuin helposti käytettävissä. Ja sitten toinen sellainen teema on tämä viestintä, eli jatkuva läpinäkyvä viestintä ja esteettömyys. Yhteiset viestintäkanavat ja verkosto, siihenkin voisi tulevaisuudessa panostaa. Ehdotettiin yhteistä suunnittelualustaa, ja tämä tarkoittaisi erityisesti nyt sitten erilaisten tilaisuuksien, tapahtumien ja hankkeiden näkökulmasta helpottamaan sitä yhdessä suunnittelua ja poistamaan päällekkäisyyttä. Sitten ajateltiin, että olisi hyvä markkinoida yhdessä järjestötoimintaa ja lisätä tietoisuutta järjestöjen toiminnasta. Ja tällainen kiva ajatus, että varhaiskasvatukseen ja koulujen opetukseen olisi jo hyvä osaksi ottaa tällainen vapaaehtoisaate, jotta lapset, meidän tulevaisuuden toivot kasvavat aitoon vapaaehtoisuuteen. Vielä lyhkäisesti tuosta voimavarat ja resurssit yhdistetään jaettuun, ajatellen jaettua asiantuntijuutta niin, että järjestötoiminta yhdistyy. Yksi yhteinen eläkeläispiiri oli tällainen hyvä ehdotus, esitys konkreettinen. Sitten tarvitaan enemmän esimerkiksi yhteisiä hankkeita, tapahtumia, tilaisuuksia, koulutuksia, yhdessä kehittämistä. Sitten voitaisiin toimia yhteisissä rakenteissa niin, että esimerkiksi sote-keskuksissa toimii niitä kokemusasiantuntijoita. Kaikissa sote-keskuksissa on järjestöpisteet, järjestö tai järjestökioskit. On mietitty myös järjestöohjauksen kanavat ja keinot. Panostetaan monitoimijaiseen palveluneuvontaan ja toimintoihin ohjaukseen. Ja sitten se, että sote-henkilöstö ymmärtää sen järjestötoiminnan merkityksen ja osaa tehdä järjestöyhteistyötä. Kokemusasiantuntijat ja toimijat, osaajat, osaksi sitä sote- ja HYTE-palveluiden rakenteita ja palveluita. Sähköiset asiointipalvelut kehitetään ja viedään eteenpäin. Ja tuli tällainenkin ehdotus, että omalopalvelu voisi olla sellainen, johon voisi miettiä, että voiko sinne liittää järjestöjen paikalliset palvelut. Saat Marika minuutin aikaa tähän kommentoida. Vai jäikö jotain? Laita mikki päälle. Anna mennä, että tuli viesti, niin me luen sen viestin. Niin. Okei, luen viestiä. Minä kerron muille osallistujille, että mä lupasin siellä tiukkaa, että kello 15 lopetetaan, mutta se on 15.05. 5 minuuttia mennään ehkä yli. Tärkeimmät oivallukset ja opit tästä prosessista ja matkalla olemisesta kerättiin Marikan kanssa ja muita kuunnellen, mukana olleita kuunnellen tähän. Ensinnäkin se, että vietiin tällainen yhteiskehittämisprosessi läpi ja osallistujat siellä matkan varrella koki, että tämä yhdessä työskentely ja kohtaaminen oli heille tärkeää. Se oli merkityksellistä siksi, että se lisäsi ymmärrystä eri toimijoiden roolista ja tehtävistä. Siellä syntyi ja kasvoi järjestöyhteistyön versoja näissä tilaisuuksissa ja tapahtumissa. Ja toisaalta sitten tunnistettiin myös, että meillä on paljon erilaista yhteistyötä jo olemassa ja sitä tehdään paljon, mutta se on kirjavaa ja moninaista ja käytännöt vaihtelee. Tällä hetkellä yhteistyö on usein vahvasti sidoksissa henkilöihin. Meillä tämänkin aineiston pohjalta, niin kuin Marikakin tuossa sanoi, on paljon huolenaiheita, miten se yhteistyö tulee toteutumaan ja minkälaiset mahdollisuudet sillä on uudessa toimintaympäristössä. Ja selkeästi me tarvitaan selkeämpää vastuutusta ja vastuuhenkilöitä, mutta myös rakenteita ja hyvinvointialueen toimintatapoja järjestöyhteistyöhön. Jatkossa on tärkeää, että me hyödynnetään yhteiskehittämistä ja tehdään yhdessä. Ja se, millä porukalla me on nyt tämä viety läpi, niin on jo yksi hyvä toiminta, tämmöinen porukka, että tätä järjestöjä kokoavia tahoja voisi ottaa mukaan tämän tyyppistä yhteiskehittämistä jatkossakin tehtäessä. Mennäänkö eteenpäin? No sitten vielä tässä jatkotoimenpiteistä muutama sana.
Muistutus siitä vielä, että nämä aineistot tosiaan toimitetaan väliaikaisille valmistelutoimielimille, ja tämä video, joka on nyt tässä tehty videotallenteena, niin toimitetaan vain hyvinvointialueen valmisteluun, ei julkiseen jakeluun. Tämä aineisto toimitetaan myös mukana olleille järjestäjätahoille ja kuntien järjestöyhdyshenkilöille. Se raaka data on heidän käytettävissään esimerkiksi hyvinvointikertomustyössä. Sitten sellainen vielä heitto tähän loppuun, että kun tätä aineistoa tosiaan eri toimijat voi hyödyntää jatkossa järjestöyhteistyön jatkokehittämisessä, niin mietin, että olisiko esimerkiksi Diatsaa Hilkka kyllä, totta kai, heitän ajatuksen sinne järjestökentän toimijoille, että mietin, että olisikohan teillä halua tahtotilaa jatkotyöstä esimerkiksi tällainen yhteistyöesitys hyvinvointialueen valmistelutyöhön. Siinäpä tuota taitaa olla jo hetki ajatuksen pölytykselle. Se hetki on tässä, jos siellä vielä on jotakin ajatuksia tai kysymyksiä, niin mitäs Marika sieltä? No, tuolla oli tuo Ilarin viesti oli liittynyt nimenomaan tämän tallennuksen, että sehän menee tosiaankin sille väliaikaiselle vatelle menee tämä, mikä tämä oli tämä tallenne, ja sitten että saako tätä aineistoa, että kun tässä on paljon arvokasta tietoa, niin miten se on käytettävissä myöhemmin, ja sehän tuli tässä, ja diathan varmaan tosiaankin saa sitten menee laajempaan jakoon, mitä tässä on näitä nostoja. Kyllä, ja sitten itse asiassa ajattelen, että varmastikin tuohon sote-rakenneuudistus Lapissa hankkeen loppuraporttiin, ja ajattelen, että nämä tulee liitteeksi myös sitten sinne, ovat julkisesti käytettävissä. Oliko muita kysymyksiä? Täällä on Anne-Mari Kivivuori ja Suvi-Maria Saarenpää, eli näitä meidän tässä työryhmässä olleita tahoja, laittaakin tuonne, että mielellä ollaan mukana näiden elämänkaariverkostojen kautta niin tätä niin kuin työstämässä, jatkokehittämässä eteenpäin ja ehkä tekemässäkin sit sitä esitystä sinne hyvinvointialueen valmistelutyöhön. Eli täällä elämänkaariverkostojen kautta siellä on laajasti järjestöjä mukana ja sitten on tietenkin kunnasta ja seurakunnasta ja muita tahoja, ketä on tullut mukaan näihin verkostoihin niin monitoimijaisesti. Sitten katsellaan sitä, että on täällä heti kopinottajia sinun ehdotukselle. Mahtava homma. Hyvä juttu. Onko siellä vielä jotakin semmoista, mitä meidän olisi hyvä kysästä, vai aletaanko me lopettelemaan tämä tilaisuus? Muutama minuutti menti yli, että onko siellä kellään jotakin ajatuksia tai kysymyksiä heittää tähän loppuun meille ja jatkotyöstämisen kannalta. Siellä ollaan niin pökerryksissä tästä tietomassasta tunnin tykityksestä. Mutta lämmin kiitos vielä kaikille. Täällä on mukana tässä yhteistyössä mukana olleita. Niin tämä on ollut hieno ja iso projekti. Että lämmin kiitos vielä teille mukana olleille ja lämmin kiitos siitä, että olette olleet mukana tässä tilaisuudessa. Marikan Joo. kanssa me varmaan kiitämme nyt. Joo, ja postia saa tosiaankin laittaa, jos tulee kysymyksiä, ja sitten kun kerkeää vähän prosessoida tätä kuultua, niin kyllä. Tallenteen laitan kiinni nyt.